Hei rakkaille ihmisille. Ja hyvää leidien päivää. Täällä puhuu Andeliini. Ja Jane ja pikku tuodette. Saat se tuodette, et sä vois sanoa sinä ja se. Aijää. Ei se ole loogista. Jee. Kuten Spock sanoisi. Elä pitkää kukosta. Viime jaksossa. Päästiin pilviin, juisen pilveen. Maailmaan pilveen. Nimeltä Marine Clouds. Eli pilviin. Ensimmäisen kentän nimi on Land of Flying Blocks. Eli sinne mennään. Sinne mennään ja toivotaan, ettei tää ole liian hankala. Mm-hmm. Aletaan olla jo loppupäässä, niin Oota vähän kun tätä saa, mutta onko meillä taas väärät nappulat? Ei, kyllä meillä on ihan oikeat nappulat. Hei, mä muistan ehkä tän. Siitä nyt rahavetoista. Ja pilvi liikkuu, että pitää mennä nopeasti. Nyt täällä oli kaikenlaisia hassun hauskoja. Sano sitten, jos piti mennä jonnekin randomi paikkaa. Mä koitan muistaa ehkä sanoa asioista. Tuo tarvitaan. En. Oho. Mihin mä sen tarvi? Hyppää tonne ylös sille. Et päässy. En päässy ja sekin et kuplaa vielä. Hyppäsit aivan liian aikaisin. Hyppäsin plus mun prinssamekko lähti, mä olisin voinut mennä sillä. Olisit keskittynyt, niin olisit päässytkin sinne. Tässä mä keskity. Jaha. Aha, näpitkö ja kaikki se vielä mitään väliä. Voidaan mennä kokeilemaan onnistus, kun tuo tällä kertaa hieman paremmin. Niin. Nyt kun se tällä kertaa on näkyvissä. Jää. Tästä piivien päätä pääsemme takaisin tänne ja... Sieltä pitää pieni kiertotie tehdä. Jep. Täällä piti sitten juosta. Kyllä pitää juosta, juopa kompasti pitää juosta. Katsotaan kompasti, pistäkö hampaa. Olisiko mä pitän ottaa se tähti? No, meni jo. Ei meillä ole tähteä. Ai jaa. Se olisi kyllä hyödyllinen, mutta nyt ei semmosia ole valittavasti tähän hätään. Ups, hei. Miksi sä noin teit? Sä teet persplätsyn suoraan alas. Ei pitänyt. Mä kyllä painoin sivunappulan, enkä alaspäin nappulan. Kyllä sä painoit alaspäin, ei sit huvikseen sit noin tee. No voidaan mennä uudestaan vielä. Joo, siinä on 3 yritystä näköjään aina ja okay. Sitten se loppuu. Sulla on kyllä elämät aika vähin. Niin menee. Juoksepa sä aina ajatellen, mä yritän vaan pitää meidät oikeassa ruudussa. Tää on tosi hankalaa. Joo, älä ota mua mieluusti. Menee varmasti helpommin näin päin. Katsotaan. Pass. Aika hyvä. Lähellä. Hyvä. Nyt sä sait sen. Kyllä. Mä et tämmönen vaikea kenttä, niin silloin parempi ihan suosiolle jättää meikälle päästyvää niin, että joo. Saatiin se. Nyt saatiin tämä ja... Pitäisikö tämmönen joku tuohon seuraa kenttää? No, voisin ottaa, mutta siinä ei vaan saa osua vihollisiin. Mun se menee heti pois. Niinhän se menee, mutta aina vaan koitella. Sitä paitsi näitä kuin monta. Niitä on joo. Mut pääsi, että nyt saatiin näbitti kiinni. Näin on. Laituuko se näbitti vai? Se on näbit. Näbit. Kyllä. Tää on tuosta vaikka... Se ensimmäinen. Tää on se. Ainakin voidaan koitella, että jos se nyt ihan heti tiputtaisi alas. Niin. Plus sitten, kun ollaan nämä pelit taas käyty tällä kertaa, niin... No niin, sinne se meni. No, niin. No mä otan prinssipuun tuolta. Ei niistä saanut mitään. Se oli jossain täällä sai. Ei se oo. No niin, nyt mullakin meni, kun mä keskityin suuhun. Ei mun kannata keskittyä. Kato nyt, mitä sä teit! No niin, tei! Se tippuu kokonaan munkin prinssipuun sinne. Ja nyt sitten keskitytään. Minä olen keskittynyt koko ajan. Minä puhuin itselleni. Ai jaa. Se ei hypännyt, vaikka painoi hyppynappulaa. Siitä sinulle. Thank you.
Nyt piti varoa noita ja... Totin. Tuo tämän matkaan. En saanut hypättyä tuonne ylös. No, sekin meni sitten sinne. No, päästäisikö vaikka kenttä läpi, niin sekin voisi olla ihan kiva asia. No, me joudutaan kuitenkin tulemaan tää uudestaan, ei se hyödytä mitään. No se voi ottaa kaikki muut valmiiksi, jotka ovat hankalissa paikoissa. No, olisiko siinä ollut jopa kaksi ensimmäistä vai? Kyllä. Okei. Minä haluan tämmösiä, minäkin haluan parempia. Se on pelkkiä tatteja. Tässä kentässä ei jaa muuta ilmeisesti. Paitsi sinulle. No mä just tarkoitin, ettei jaa muuta. Hei, nyt ottaa. Otankin. Näin. Noni. Noni, ainakin yksi saatu mukaan. Se on laiha lohtu. Pitäis päästä vielä kenttää läpi. Tää on kolikkoja, niin päästään ehkä... Saadaan lisää elämiä. No niin, saat ainakin niitä. Palautapa saman tien uudestaan. Kyllä, kokeillaan saada ne kaksi ensimmäistä kolikkoa. Se on vähän hankalaa. Mutta jos selviän tämän puvun kanssa siihen oikeaan kohtaan, niin sen ei pitäisi olla mahdotonta. Tai mun se perinissä puvun kanssa. Niitä niin. Tuli yksistä ennen. Niin tuli joo. Katsotaanpas. Hyvällä tuurilla. Erittäin hyvällä tuurilla. Ja varovasti. Se perinissä puku ei ollut tässä. Se ei ollut siinä. Ja nyt mennään. Se on. Mä otin tällaisen. Se on ihan samanlainen puku. Toimii ihan samalla tavalla. Paitsi se ei ponnahda takaisin sieltä rotkosta, jos sinne putoaa, mutta... Sinne ei saa pudota ja nyt piti otella tuolta. No, nyt on aika hyvässä hapessa. Selvisin. Mä en. Just kun mä hyppäsin perässä. Taas sitten. Mitenköhän tää nyt meni? Pitää juosta! Mäkin juoksen. Onnistun. Mihin kohta me tiputaan? Aika lailla tohon viereen. Okei, ja nyt sun tää. Saa sen näin. Noni. Noin. Sitten lähdetään mun päähän. Noin. Mun mielestä niin se ei kannata käydä. Ne vähän ärttiä, kun ne on punaisiksi. Kakoskentän nimi on Seesaw Shrooms. Mitäs tää? Aha, mennäks me sinne? Ei. Mä vaan katsoin, se vaan näytti epäilyttävältä. Okei. Okay. Mitäs nää tekee? Nää keikkuu tällä tavalla. Aata, mitäs tuolla olisi ollut? Joskin mitään tärkeetä. Okei, okay, täällä Yoshi. On Yoshi. Yoshi on aina hyvä, kun pitää syödä. Ootpas. Niin, tässä on tämmönen, että se tekee kuin tasapainon mukaan. Kyllä. Käyt sä kettua alhaalta. Käyn. Ootan tässä jossain ylhäällä. Näin. Näin, mä voin ottaa tän. Kyllä. Minä voin ottaa tämän. Ootpa, syötinkö mä sen jo? Mä söin sen jo. Syön myöskin tämän. Mä tuun sinne. Yoshilla voi syödä myös nämä. Onneksi, koska ne on pahimpia vaan. No ei oikeastaan niin pahoja, ne on vaan paikallaan tässä kentässä. Niin... Sinne amu. Taas nyt. Mä meitä... Oho, väärä no sun. Niin, ja mun Yoshi meni sitten siitä. Sori. Ja toista pitää myös ampua ylhäällä olevaa vai? Kiitos. Kiitän. Olkaatte erittäin hyvä. Ootpas, mä tuun... Sultakin lähti Yoshialta. Niin lähti. Varosta kilpeä. Ehkä mä saadaan kohta uudet Yoshit jostain. Mahdollisesti. Muistaakseni täällä saikin.
siellä on myöskin lakitu. Ja saat sen tämän koko ajan jo takaisin, minä en saa mitään. Taas pitäisi päästä tuonne ylös. Tänne. Minne tänne? Juuri siihen. Oppas. Mä en päässyt sun kyytiin. Ei tähän mahdu kuin yksi. Okei. No mä otin Yoshin täältä. Voisin ottaa juu Yoshin. Sitä voi syödä nää tyypit. Voi vai. Oppas, mä otan tuon tosta noin, kun mä en tiennyt, että voi syödä niitä. Mä olisin halunnut syödä yhden. Toi seuraava kolikko on vähän hankala. Missäs se on? Se on tuolla edessäpäin, mutta sinne on hankala mennä ilman lakituja. Lakitu ei ilmesty muuta kuin tässä. Okei, no mä tuustelan sitä tähän. Syö se. Hyppää syö se. Mä tosiaan haluan sen saada tännepäin. Mun pitää mennä sitä aika nopeasti, että varaudu siihen. Otapas. Sano, kun mä juoksen... Nyt vaan liikkeelle. Se ei ole helppoa, myönnän sen, no, mutta... No, jäi. No, mä kuolin, mutta sä ihan pääsit. Yes. Kyllä. Tää on vähän hankala ilman Yoshia. Mutta Yoshin kanssa se on äärimmäisen helppoa. Mut voit ottaa nytte. Kolikot. Mistä voisi yhden kolikon napata, mitä se on ilse-elämä? Yes. Mennäänkö me siitä putkesta? Kyllä, se on kaikki kolme. Kyllä. Udo stress, kolme. Mun pitää jäädä tähän katto turvaa ja sun pitää syödä noita örveleitä, että musta on tulla. Mä syön sitten niitä vähän sen niin kuin näin. Ja maali onkin tässä. Hyiii. Tämä oli aika lyhyt kenttä loppujen lopuksi. No en mä nyt tiedä. Se oli vaan hankala tuo kolmas tähti, kun se on siellä. Pitää tiettyyn putkeen mennä ja se on verran pitkä matka. Hankalassa paikassa, jo sinne pääsee ilman lakitua myös, mutta se on vaikeaa. No prinsessalla pääsee aina. Mutta tässä on myös kiertotietoinen linnaan. Niin on joo. Voisi käydä katsomassa. Miltä se näyttää. Ja huomakkaan, että on kiva tämmöinen sateenkarveisi kävelykirve tuolla. No joo. No nätit. Tämän kentän nimi on Switchback Hill. Apua. Hei! Tää toimii näin. Mä otin sit tämmösen. Voiko noin jäädyttää? Voi, niitä jäädyttää. Katotaas, ootahan siihen siinä. Mennäänkö sä käydä? Käyn. Teen näin. Varo. Mä oon katto sua tietty tuolta. Oh, perkulee. Sitten mennään tällä. Pitäisikö mennä tuohon alas? Joo. Mennäänkö tuohon? Totta kai mennään. Milloin noustaan? Vielä. Nyt. Loistavaa. Katsotaan, tuossa alhaalla on jotakin. Ahaa. Mä en saanut tota tähteesti. En tajunnut. Taas se sait tähän, mä en saanut. Parempi, että tuo yksi tähti voi jollankaan tähteä. Siinä on sulla tähti. Vii. Mennäänkö me putkeen? Joo. Ootas, että pitää ottaa tommonen... Mä hyppään tosen päältä, jos ne tulis tänne. Tai sitten mä hyppään sun päältä sinne. Hyppään mun päältä. Menee paremmin. Näistä näköjään mennäkään. Ai jää. Jotain nyt taisi jäädä jonnekin. No, pitää tulla katsoa myöhemmin. Kyllä, jos toinen olisi siellä taas. Siellä ei ollut mitään semmoista. No, mä otan tän... Noin. Ootan, kun mäkin tuun. Tilanne vähän tämmönen. Mennäks me alas? Hei, tuolla alhaalla on siellä jotain. Siellä on jotain, joo. Mä käyn katsoa. Se. Ei siellä ole muuta ollut. Siellä ei ollut muuta. Ota sää se, jos haluat. Mä en halua.
Mitäks mennyt tänne ylös? No katsotaan sitten, mitä tapahtuu. Ai niin joo, mä muistan tän. No. Pitää mennä nopeasti eteenpäin. Mihin suuntaan? Tänne suuntaan. Mä pudotan ton. Tuonne putoaa tuommoinen tähti tuonne. Joo, no se kävi helposti. Sä sait sen. Joo, se oli kolmas. Siinä yksi jäi sitten. No niin. No sitten mennään taas eteenpäin. Tuu tänne. Come on. Pitää olla varuillaan. Mä hyppän vielä liian korkea täällä penssapuullani. Toden totta. Maali on ihan siinä, mutta älä kuole. Yes, sir. Mun lippu. Kenttä läpi. Nyt pitää... Taisiko hieman vähemmän noita lapsellisia huutoja? Kiitos. Ehkä hieman. Se kenttä on läpi, mutta se jäi sitten se kakko. Ahaa, kato, tuolle puolelle tuli siellä, mutta tälle tuli tommoset ilmavamput. Mennäänpä katsomaan, missä se... Kakkonen piileksi. Kakkoskolikko on. Siitä jos se jotain on. Tässä nyt on jossain jotakin. Sitten mä lähdekään pois. Tässä on varmasti täällä. Kyllä vain. Hyvä, me ensin lähtöä alaspäin, mutta ei lähdettykään. Sitten mietitään. Se nousee ylöspäin. Kyllä, näillä pitkin pitää liikkua. Seuraava nousee alaspäin. Ja siitä pitää mennä sivulle. Näin. Juuri näin. Alas. Ui, sieltä näin tietysti. Jos meidän elämäntä laskee yhteen, niin tuossa 99. Eiku, joo, kyllä se linnan jälkeen sinne vasta pääsee. Se tuli näbitkin tuonne. On, niin käystäkö nappaa semmonen. Joo, voidaan käydä sekin nappaamassa. Sulla tosin yksi elämä enää jäljellä. No perkule. Sitten on parempi juosta. Kyllä. Toivotaan parasta. Pelataan pahinta. Kyllä. Ja siellähän on. Ja. Kaksi. Jalat kakku. Run bitch run. Ja sinnepä se mun elämä meni. Minun täytyy juosta tuo hemmetin tonttu kiinni. Ei vai. Hyvinhän se meni ykkösellä läpi. No joo, saadaan. Se oli vähän niin kuin sanoisinko sumussa meni toi loppu, että eteenpäin vaan sillai suurin piirtein tosta välistä ja se vaan sattui sitten osumaan kohillensa. Kun mummo lumessa. Näin on. Huomaa, että varmaan kukaan ei ole ammattilaispelaaja. Näin on. No, se on pientä. Nyt lopetellaanko meidän pelit tähän tällä kerralla takaisin linnassa vielä tänään? Joo, lopetellaan jaksot tosiaan. Jaha, tuli tommonenkin palkinto, että näviin, jos oltu kaikissa maailmoissa kiinni. Saatko siitä joku palkinnon? Ei, congratulations. Ei, se on vaan se. näitä ei varmaan saa vain enempää sitten. Ei varmaan, ainakaan näbitin kautta. Ellei näbittu sitten takaisin vanhoihin maailmoihin, en ole ihan varma. En tiedä. Ensi jaksossa mennään linnaan ja se on... Slight Lift Tower. Mutta mennään sitä ennen taas pelaamaan vähän eläimiä, joita ei nauhoitella tähän, että oikeastaan ihmetelläkö. Käydään katsomassa seuraavalla kertaa sitten, miltä linna näyttää. Siihen iltaan taas. Moi! Horjensos!